Alright, joo. Laitetaan tosta noin fokukseen. Kake on fokuksessa. Tänään meillä on täällä futispäivä, eli väännetään käsikirjoitusta tuohon Bilisi uuteen settisettykkään. Sitten meillä on täällä Jaska Paska. Mitäs jäppää? Sikäli hyvä vääntää käsikirjoitus tässä vaiheessa, että tuotanto on täysillä päällä, ensi viikolla kuvataan. Yeah. Meillä on täällä tuottaja Tupe, mutta voiko sinua sanoa oikeasti tuottajaksi? Miksei? Miksi Tupea voi sanoa tuottajaksi? Näytähän. Kerropa yleisölle, mikä homma se on. Noin, missä se olikaan täällä näin. Ja kuvaus, koirakin on mestoin. Sä oot tuottaja vasta, kun oot maksanut omasta pussista, oliko se 2-3 miljoonaa. Ja tehnyt pari hittiä tai failia. Oho, ja näytäpä sitä kantta. No, producer. Hoppa! Hyvä! Hienosti, istu. Hyvä! Pörttäk! Alas! Onko se sun hyvä herkku? Tykkääkö? Biljardeerisketsiä ollaan tänään kuvaamassa. Meidän pitäisi löytää täältä meidän vaatetushuoneesta mulle semmoset sopivat biljardeerausvaatteet. Arsta sikonat, miksi me ei voi tekee tässä ketsiä? Me keksitään, kun tässä pitää mennä King Freezing Water. Vedä! Ketsellä sisällä on joku. Joku semmonen tuhkapaukku tai joku. Joo, Janne tossa säätää just keksijän kanssa, että miten me räjäytellään ensi viikolla posautuksia. Eikö ensi viikolla kuvata, mä muistan, oliks ensi viikolla jo posautuksia. Tehdään Biliselle semmoset futiskeissiä. Tossa tonne kylmään järveen. Billionaire's life, boy, billionaire's life. If you want to live billionaire's life, you need to work hard. That's what they say. Janne, onks tää hyvä idea? Tää ei oo yhtään hyvä idea, siis oikein. Me ollaan Suomessa. Yeah. On täällä kupparitesti. Toinen vuotta, toinen ei. Molemmat vuotta. Mitäs Tupe? Onks tässä järkeä? Tässä on todella paljon järkeä. Joo. Noniin. Fiiliks? Huono fiilis. Kun mua vähän jännittää se, että kun tonne menee tonne järveen, niin sit se on ihan kuin plankki se vieli. En mä muista enää mitään, niin tästä tulee niin turha reissu. Niin, mut mieti energiatasoja siinä. No vitsiläinen. Se ei yhtään auta, se on aina ihan yhtä hanurista tonne järvi. Nyt mentiin! Laita nyt se siihen kohdalleen, niin mennään. Jengi lottoo joka viikko. Ei oo mitään järkeä. Meikä on tutkinut biljardäärin elämä, kun ne voittaa isot. Nyt biljardööri tuuletus vielä varuilta. Sika pitkä vitsi. Minuutti 45. Minuutiklippi. Tuleeko siitä mitään järkevää? Ainakin hauskalta kuulonen. Jee. Käytiin syömässä, nyt on hyvä haippi päällä. Nyt pitäisi lähteä kuvailemaan uutta settiä. Janne kuumottaa, mutta mua palenee. Joo, kamarideerus. Täällä ollaan. Missäs me ollaan? Jossakin jontkassa menossa tänne. Kake mutaka. Joo, taas pääsee leikki biljardääriä. Logiikka tässä nyt, Janne. Tähän tupee joku keppiä kokeillaan, miten hyvin se upottaa. Janne, tuo on joku vitsi jätevesi poistamaan. Me tuonne haluamme. Eikä oo. Ei varmasti oo. Ei ole. Tuo jotain lähmästä kämyystä töhnää. Lähmästä sadevettä. En ei todella... Ei mitään sadevettä nää. Tuonne tää ripulilta. Se mitä siellä pohjassa, niin katsotaan, miten kirkasta vettä.
No vesi on ehkä kirkasta. Kato. Ei vitsi just instant karma. Instant karma. Vitsi tuli. Anna mennä. Oi perkele. Joo, joku kohtuus kaikessa. En oo menossa tonne noin märmättä. Meikä lähtee tästä ajamaan kohti Helsinki. Jätkillä on kuulemma joku toinen meistä, mutta en kyllä tiedä jaksaako semmosenkaan humputuksiin lähteä. Vai toimiks se toinen paremmin, Janne? Joo, erillään. Ei saatu siihen biljodeerihommaan sitä mutaa hommaa. Onks Janne nyt pettynyt, kun ei saatu mutaa hommaa? Oli. Otahan tupe yks lamppu. Mutta meillä on tuota täällä... Artsa. Meillä on täällä tällä näköjään. Jättöjohto Arria. Onks täällä reikä, mistä tän saa auki? Tää siirtää tietenkin estä. Sellainen. Mä luulen, että se niinku liikkuu siinä silleen nätiisti. No, kohta speksaillaan vähän, katsotaan kumma idea menee läpi. Löyvä paita sketsi. Tupee vähän säätää. Jee! Opas. Nuoren naisen selviytymisopas. Siellä se on, nuoren naisen selviytymisopas. Mut joo, me ollaan tota tässä aika siisti takavalo. Vitsiläinen. Joo, saatiin sketsipurkki. Rock and roll.